Intuitiivinen jooga ohjaa voimajoogaan, mutta on turvallinen ja kaikenlaisille kehoille sopiva joogalaji. Ohjelmat on suunniteltu erityisesti kuntosalien asiakaskunnalle, eli ihan tavallisille ihmisille. Intojoogatunnilla et tarvitse ekstra osaamista. Tunnin rakenne on selkeä. Tuntiosiot kehittävät vuorotellen voimaa, koordinaatiota, tasapainoa ja liikkuvuutta. Myös läsnäolo ja mielen rauhoittaminen ovat tärkeä osa tuntia. Intojoogan ohjelmat vaihtuvat 3 kertaa vuodessa. Jokainen intojoogaaja saa tilaisuuden kehittyä oman kehonsa rajoissa sekä löytää opetuksen avulla liikkeistä itselleen sopivat versiot.